Mitä järkeä on matkustaa tuntitolkulla jonnekin Saimaalle, mennä saareen, tulla märkänä kylmissä ja lämmittää tupaa ja paskavaippoja siinä vielä niin kuin järjestellä sivussa, jos ei saa missään, jos ei saa sitä viskiä ottaa, kun uuni on lämmin. Mitä järkeä siinä on? Onko siinä mitään tolkkua lämmittää tuntitolkulla jotain paljon ja mennä istumaan sinne puoleksi tunniksi ilman lonkeroa? Kuka lentää leville laskettelemaan ilman alkoholia? Ja tämä on nyt ikään kuin se tavallaan niin kuin koominen osa tätä, että miten paljon on sit omassa elämässä siihen vuoden kiertoon juurtunut sellaisia rituaaleja, jotka perustuu pitkälti alkoholikäyttöön. Pitkän ajan jälkeen mulla oli iltaisin täysvapaa. Mä olin vähän silleen, että mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu iltaisin, jos et sä ole niin kuin näyttämöllä tai sitten sä et ole valmentamassa tai kuljettamassa? Niin kyllähän mä keksin. Musta oli hemmetin helppo siinä kohtaa pistää leffa pyörimään tai lätkämatsi telkkarista ja avata olut tai viinipullo tai viinilaatikko. Ja siitä tulee helposti semmoinen miellyttävä tapa, että saa rentoutua ja palkita itsensä sitten sen tavallaan päivärutiinin jälkeen. Niin sitten mä ajattelin itse kanssa, että mitenköhän tämä nyt on, että aika paljon keskellä viikkoa tulee otettua vissejä ja ruoan kanssa viiniä ja katsottua vähän sitä, että jos huomenna aamulla ei ole mitään, niin mä voin vielä juoda vähän, että mitäs tämä pelaaminen oikein on. Ja tässä me sitten käytiin Lankomiehen kanssa tämä keskustelu, että eiköhän näytetä tälle, että kuka täällä on kunkku ja olla pitempi aika juomatta. No se tipaton tammikuuhan siinä meni alta pois, sitten sen jälkeen alkaa helmi ja maaliskuu ja kyllä sitten alkoi näkyä jo aika paljon sitä sellaista arjessa ja tässä nimenomaan tässä palkintamekanismissa tapahtuvia kohtia, jossa niin saa itsensä kiinni siitä, että tässä kohtaa aukesi muuten korkki. Hektisen ja sosiaalisen työelämän vastapainona kokee usein tarvetta vetäytyä omiinsa, koska siellä ollaan jatkuvasti semmoisessa hypertilassa. Otetaan paljon impulsseja vastaan, prosessoidaan asioita, tehdään motorisesti tarkkoja asioita, toistetaan niitä, parannetaan, otetaan ohjeita vastaan. Ja sitten kun se loppuu, niin hermosto on ylitilassa ja sen jälkeen se alkaa väsyä ja sitten tulee semmoinen epäsosiaalinen vaihe. Ja tähän on ollut niin kuin kyllä muodostunut aika hyväksi semmoiseksi pikavaihtoehdoksi se, että avaa bissen, jo 1-2 olutta, niin sitten sieltä tulee avuksi endorfiinia ja rentoutusta ja hyvää mieltä. Mutta se on siinä mielessä paskamainen juttu, että se ilta on tavallaan sinetöity. Sen jälkeen ei lähdetä enää kaivaa suksia tai polkupyörää esille tai lähdetä uimahalliin, koska itselle ainakin se palkinto on, nyt ollaan jo palkintokorokkeella, nyt ei enää juosta sinne kentälle eikä oteta keppiä enää käteen linkasta. Nyt on jo mitali kaulassa. Ja tämän vuoksi tämä niin kuin palkintomekanismi on vähän huono. Mulla on paljon ystäviä ja tuttavia, jotka joogaa ja meditoi, ja ei varmasti ole mikään kyllä niin kuin päälle liimattu ja turha ja hatusta vedetty ylimääräinen keinotekoinen konsti. Sen on toimittava, kun se meidänkin alalla niin monelle on tullut osaksi rutiineja. Mulla on omanlaiset rutiinit, ne liittyy pitkälti kävelyyn. Ja se on ehkä mun meditaatio se, että ilman ärsykkeitä mennään keli kuin keli sopivalla kamppeella ja eristäydytään muusta maailmasta vähintään 3 vartiksi. Vuosijuomatta kokeilun yksi niitä selkeitä eroja tietysti 2 kuukauden jälkeen on se, että kun se poistuu kokonaan tämä alkoholi, niin jää toimeliaisuutta ja aikaa. Ja jos mä nuorempana olin tottunut jo pelaamaan, käymään salilla, lenkillä, niin nyt olikin sille aikaa. Mä huomasin yhtäkkiä, että nyt mun ei tarvitse lähteä valmentamaan eikä teatteriin esittämään jotain, niin nythän mä voin tehdä sitä. Onko tämä nyt jotain niin kuin neuroottista, jotain niin kuin, se itse asiassa ei ole sitä, vaan ainakin mun kohdalla kuvittelisin näin, että vapautuva energia ja aika tuottaa vaan mahdollisuuksia tehdä jotain nastaa. Koko tämän vuosijuomatta projektiin keskeisimmät oivallukset liittyy siihen, että mikä minä olen, kuka minä olen, missä kohtaa tulee olo, että nyt ei tämä mene oikein, missä kohtaa huomaa, että voi vitsi, että on hyvä, että tässä kohtaa tämä menee näin. On ihan turha hämätä itteensä, että minkä takia pitäisi joku tämmöinen pressilounas, joka tapahtuu keskustassa niin kuin keskiviikkona kello 13, minkä takia siellä pitäisi juoda viiniä sen salatin kanssa. Ja niitä kohtia tulee niin monta sataa, niin monta tuhatta, jolloin miettii ja arvottaa sitä, että siksi tämän vuoden kokeminen ilman alkoholia on erittäin rikastuttavaa. Mä olin
monta viikkoa ajatellut jo, että tämä on sitten niin kuin se palkinto, joka tuntuu tosi hyvältä. Mä avaan sen piip A-tölkin ja sitten mä nostatin tuohon nenän alle ja sitten siinä tulikin niin kuin etanolin sellainen pöllähdys. Se A-olut tuntui, että miten tämä tälleen, niin että mä tätä ole huomannut. Ja sitten otin ekan huika ja se maistukin niin kuin pahalta. Seuraavana päivänä mulla oli krapula ja vähän niin kuin masis olo siitä, että näinkö tämä nyt, oliko tämä niin kuin tämä palkinto, näinkö tämän piti mennä. Ja elämä jatkui pitkälti samanlaisena kuin se oli jo ollut aikaisemmin, mutta määrät väheni, arkijuomiseen tuli ihan selvästi semmoinen, että miksi ihmeessä mä joisin niin kuin tiistai-iltana. Okei, meillä on savukalaa pastaa, se on hyvä, se valkkari on sen kanssa hyvä, mutta kivennäisveden kanssa kyllä mennään tiistain. Pelottaako nähdä itsensä niin, että siitä puuttuu alkoholi? Pelottaako nähdä itsensä sosiaalisissa tapahtumissa ilman, että on saanut alkoholista rohkaisua tai rentoutusta? Onko mulla vastuu itsestäni? Syytäkö mä jotain muuta? Geenejä, työnantajaa, perhesuhteita, hallitusta, verotusta, lamaa? Jos sen tietää, että on omissa käsissä, niin sitten voi tehdä ratkaisuja. Vaikka vähän kirpasiskin. Voi jättää pois tupakoinnin, voi jättää pois liian juomisen tai juomisen kokonaan, pitää taukoja. Voi hankkiutua eroon huonosta työsuhteesta, huonosta parisuhteesta, vaikka alkuun saattaakin tuntua tyhjältä, kun sieltä kirjautuu ulos. Se vaatii rohkeutta.